Niin, Ankarassa satoi ankarasti ja se koetteli muun muassa paikalla olleiden toimittajien ja kuvaajien vaatetusta. Turkin presidentti odotti sateessa Suomen presidenttiä. Sitten hän alkoi kattelee siinä mun niin kuin jalkoja ja sitten muutaman välikäden kautta sitten tuli kysymys, että no onko sun kengät märät? Sitten mä olin niin kuin, no joo, ehkä vähän, ja keskityin vaan siihen kuvaamiseen ja en mä niin kuin tajunnut edes heti, että se kysymys tuli sieltä presidentiltä suoraan. Ja sitten niin kuin seuraava kysyttiin, että niin kuin, no mikä on sun kengän koko? Märät kengät vaivasivat Erdogania vielä sisälläkin niin paljon, että hän osoittelee niitä myös Niinistölle. Myöhemmin illalla suurlähetystön virkamies soitti ja kysyi, löytyisikö matkalaukusta tilaa Turkin presidentin lahjalle. Tällaiset mustat loaferit osoittaa tällaista niin kuin huomaavaisuutta ja ystävällisyyttä. Kengät istuvat mainiosti jalkaan ja ovat samalla hauska osa Suomen NATO-historiaa. Jos menee museoon, niin ei yhtään niin kuin harmita. Olisihan se hienoa, että ne olisi ne vitriinissä, mutta täytyy pohtia. Ne oli paremmat kuin vanhat. Niin, ja veikkaan, että oli kyllä ensimmäinen suomalaistoimittaja, jolle Erdogan antoi kenkää.